Eli mä oon taas kaikki tänään taas uusi modiesittely. Ja te varmaan näetin tuon Netherstarin tuossa vieressäni, mutta se ei olekaan tavallinen Netherstar. Se on mod. Ja elikkä otetaanpa tänne possu. Painetaan morph. Se ei ota damagea. Ja mitä ihmettä? Mä oon possu. Niin. Tää on siis morph mod. Totta. Totta. Joten me voidaan olla mikä vaan. Me voidaan olla laskele. Yes. Ja tälle me saadaan ne freaking emerald armorit. Tää näyttää niin coolilta. Oh my god. Yes, tää on niin freaking cool. Sitten me saadaan myös... Me saadaan oikeastaan mikä vaan. Otetaan tuolta Enderman. Sille ei nyt näy näitä armorit, mutta... Eikä tää pysty tekemään näiden spesiaalijuttuja, koska tää on P. Pocket Edition. Ja se meinaa, että tää ei oo niin mahtava. Mut zombi. Mä oonkin aina haluaa olla zombi. Vähän tää on nopea. Yes, zombi. Se on tää armoreiden kanssa. Emeraldi armoreiden zombi. Vähän tää on hieno kuitenkin. Mä voin olla mikä mubi vaan. Mä voin olla kana. Mä voin olla... Oikeastaan villager me ei voida olla. Oh my god. This what? What the heck? Ei. Siis... Niin tietenkin. Kuit meni vähän pilalle. Joten me ollaan vaikka cast. Oh my god. Oh my god. Yes. Mä oon kästi. Ole joku mobi, millä näkyy armorit. Oh my god, täällä ei kyllä ne armorit, mutta tää on mahtava. Tää zombie big man on mahtava. Tää on niin amazing. You are so big man. Hacker. Puutsin näkyy. Emerald. Kuka toi näin? Mutta otetaanpa tälle Bobby. Yeah. Rekt san. Toi sattuis. Ollaan spider. Okei. Okay. Me ei nähdä meitä toisiaan. Me ei nähdä, te itte näe minua, enkä minä näe minua, jos mä oon spider. Mutta ollaan mushroom. Tuu vaan tänne. Niin. Niin. Siinä sinulla on vähän mushroomia. Katsokaa, armorit ja nuo armorit. No. Niin, mutta en mä ollut siitä armoreista puhumassa nyt. Mä haluun olla creeper. Hei, lyö sitä. Oh my goodness. Yes. Vielä kun me voitais räjäyttää itsemme. Oh god.
Jees. Tää on cool. Mutta, no tällainen modi oli tää, joten kiitos kun katsoit. Arvostan jos tilaatte. Ja se olisi moro, nähdään seuraavassa videossa.